Mitä? En minä kiistän se. En minä oo mitään. Kiistä vaan jää tutkintovakeuteen. Mitä vittua? En minä oo saatana mitä helvettiä? Mitä ne väitti? Että minä oon puukottanut, vaikka kyllä mä puukotin, mutta... Mustivihko. Katellaas. Joo. Katellaas. Se ei tuu näyttää mitään sit. Ylilääkäri Koponen. Kyllä. Näyttää se vissiin näköjään. Palota. Se on tutkittu tuolla Tampereella. Kyllä Tampereella. Joo. Kyllä. Joo. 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 Ollaan tutkittu dementia, peniksen epäkuntoisuus, eturauhas kasvain, kuppa. Joo, kyllä. Se ei oo kyllä missään isseäksellä sit vittu. Peniksen. Mitä? Kyllä. Mitä vittua? Aloitatko sen? Niin, kyllä. Joo. Kyllä. 99,9%, peniksen epäkuntoisuus 99,8%, eturauhas kasvain 78%, suluissa poistettu, kuppa positiivinen, allekirjoitus ylilääkäri. Helvettiä. Mitä vittua? Niin sitä kun menettä. Eli 3200 32 euroa. Tuo. Se 2 euroa tulee mulle sit siitä. Niin, että tuli 198 € lisää. Sen ostettua ite jonkun energiajuoman tässä 2 eurolla. Mennään nyt. Noniin. No mennään. Lähettä nyt. Reittaan teidät tänne Red line. Juu. Red line. Ai saatana. Oot sä kunnossa? Ai saatana. Oliks Matte oli töissä täällä? Juu. Ui vittu Steffi. Ui Sitten saatana. on onko Markku? Ei mun mielestä. Perkele kun tuli kuluvan Saapas vielä ottanut sitä edes. Perkele mä kopioimaan. Mitä se on tehnyt? Haluan tietää, missä he asuvat. Mitä se on tehnyt? Se ahdisteli minua, kun olin Mulla on tarkentava kysymys. Minä olin tällaisessa asennossa, poimin marjoja ja se sarvipää tuli takaa ja yllätti minua. Sen... Sen etujalat olivat minun olkapäin. Meikäläinen voisi nyt vaikka aloittaa aivan itsensä esittelyyn, kun olin vähän paskapersettä salussa. Eli tosiaan meikäläinenhän on siis Mauri Talonen, siis talonmies vaan miestalossa. Toisin sanoen voit meikästä kutsua raffinoituneeksi, kultivoituneeksi, mondoimiksi, galantiksi, ritaritseksi, monologiseksi, tahdikkaasti käyttäytyväksi herraspieksi. Ja tosiaan meikäläinen on sanaverbaisen tykityksen monivuotinen mestari. Mutta valitettavasti joudun kertomaan, että olen ollut salaisessa lokaatiossa, bunkkerissa piilossa 20 metriä maan alla, koska oikeusvaltio on kohdellut meikäläistä kaltoon juuri tällä tavalla, kun äsken esimerkiksi näit. Joo, selvä. Kyllä. No, se on juuri näin. Nyt tuli vähän. Veljeksiä, mutta toivottavasti ei ole käynyt samaa juttu, kun kävi Steffin kanssa. Jumalauta, Kusta lorahti samaan aikaan kuin siemennestettä. Nyt kuule pappa, nyt lähti. Älä nyt perkele! Saatana pappa. Mitä te täällä teette? Me nostetaan rahaa. Mä repin mun korttia pois, kun tää automaatti. Mä repin mun korttia pois tänään huolella. Se lähti jo. Ei se on rauha. Minä olen virtaviivainen, sulava runkoinen ja minulla on mannerlaatoja muistuttavat rintalihakset.
Manneli rinnalla. Sulla on yhdet sipulisäkit vaan. Haista sinä löysämuna, pitkä paska. Ostaa prossoa kuin löysä munaa. Ei se on löysä nahka. Ai löysä nahka, mennäänpä käymään tuolla nurkan takana. Tuppa tänne. No Käydään niin, vaan. nahka sinne vaan. Kohta alkaa kuulua huuto. No niin. Housut pois, niin katsotaan. Ja miksi toi on demoni? En minä ole demoni. Mitä helvettiä? Pappa, joka pitää Mitä helvettiä on? I am your father. Sitten ne karhut siinä hetken. Tää menee ihan vituun. Joukirova. Niin, ne karhut siinä hetken aikaa tassulla kauho sinne. Kun keväällä ei ollut vielä noin jäät sulanut. Niin ne oli siinä avainoreillä. Tassulla yritti saada sitä jänistä sieltä reiästä takaisin pinnalle, että se kerkee muille kertoa. Niin sieltä hän tarttui sitten karhun käpäälään joku ja se sanoi, että nyt minä sain sen. Sitten sieltä tulikin saatana saukko ylös ja se On vittu se hiljaa, mä haluan kuulla sitä tarinaa. Oli vitun random. se saukko huusi, että päästä irti vitu homo. Sitten, että mene nukkumaan.